Eli moi. Mä siis on toi... No ensinnäkin... Hehe. Miten mä selittäisin? No sanottuna mä en kerro omaa aitoa nimeä. Oi vitsi. Eli mun kanavan nimi on... Niin kuin voitte nähdä. Mutta sen nimi on Tumpula. Ei Tumpula kun... No, sanotaan nyt, että vaikka Tumpuli. Tumpuli. Ai. Ilmeisesti pelaa jotain random peliä. Hui. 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 Mitä? Niin mä pyysin sitä kaveriksi. En tiedä miksi, mutta jostain syystä. Halusin vaan. Ja niin kuin näette, että me pelataan tämmöstä peliä. En muista nimeä, mutta joku paripeli. Tää on. Ja no näettekin, että mä pelaan niinku peliä. Kaakos vaikea. Ja joo. Ei tässä mitään sen ihmeellisempää, mutta pelataan nyt vaan. Ja joo, tässä voi käydä kaikki. Ui vitsi. Hui. Ja kaveri ei osaa nyt pelata tätä peliä. No joo. Ei vitsi. Voi vitti. Joo. Näettekin miten mä nyt tässä pelataan ja... Siis on ihan uusi tämmönen tubettaja. Hui. Joten mulla on 0 seuraajaa vielä ja mä lähetän tän kanavan kavereille. Ui! Ui. Ja ei sen ihmeellisempää. Voi pers. Ja niin. No, mennään ensin vaikka pelaamaan nyt tätä. Ja
Ja se loppuu tallennusta, jos on kannattaa välillä pysäytteeksi ja sitten se tallennus. Ettei tee kokonaan koko pönttöön lietsä. Ja niin. Nyt mä siis niinku tulin takaisin. Ja jos joku ihmettelee, että miksi mä haluan tupettaa, niin siinä on yksi syy. Se, kun mä oon aina halunnut tupettaa pienestä asti. Ja nyt se aika koitti. Aha, mun kaveri oinas. En mä tiedä miksi mä menen täällä. Se olisi ollut oikoreitti. Missä? Se on tuossa. Eiku, se on tuolla. Vitsi, missä? Mitä? En mä tiedä. Ai se on vieläkin tuolla. Eli joo. Niin kuin huomaatte, että mä niin kuin tää on mun ensimmäinen video. Ja tää on kiva. Voitte siinä kuunnella, kun mä nauran. Ja niin, teen videoita. Ja mun kaveri siis on... Joo. Onks mun nimeä näyttöä? Eli... Niin. Se tässä on se, että... Kommentoikaa nyt ihan ensin, että kuka on teidän lempitubettaja? Jos te ette niinku oo tilannut ja mua ei niinku ois vielä, niin ketä te sitten kattoisitte tai kuka teidän lempitubettaja ois? Niin. Ja voitte nyt katsoa mitä himputti. Ihme kun ärsyttävä tyyppi. Eli... joo. Eli... niin. Joo. Mä en siis kuvannut, kun mä menin tämmösen kohdan. En tiedä miksi. Tai no, tulin panota. Ei se trollaa. Pitääkö pitää kaveriksi? Se melkein tuli tänne. Eli tässä vaiheessa se kuka ei ole mun kaveri tai seuraajat. Joten tässä on teille vähän asioita musta. Jos mun lempivärit on musta, liila, punainen. Vähän, mä tykkään myös todella vähän niin sanotusti vihreästä. Se on ihan ok väri, mutta ei sitä niinku värityksissä tule käytetty niin paljon. Ja sitten yksi asia musta, että mä oon aika notkea. Spagaatikin menee melkein. Ja... oi vitsi. Ja niinku... no, siinä on niinku asioita vielä tulee, jos joku haluaa. Tai jotkut. Sitten kun mä saisin tilaajia, koska mullahan ei oo vielä
tilaajia. Ja tää TukTos on nyt semmonen kiva juttu, mistä mä nyt tykkään. Mut jos joku, tai no, te ettehän tiedä sitä, että mä oon ajanut. En autolla, mutta periaatteessa autolla. Mutta en niinku aidolla tai semmoitteella, että aikuiset ajaa. Mä käytän niinku kohta crosskarttia. Sitten tällä hetkellä mä käytän karttinkia. Ja niin. Se on niinku tullut kivaksi aiheeksi. Ja mutta tääkin on jo kiva tai kivointa, mitä mä koskaan oon tehnyt. Ja mä siis zoomerangaan, jos joku haluu mennä katsomaan zoomerangissa. Mutta en lähetä sinne niin paljon videoita. Tai tee siellä videoita paitsi. Kyllä mä vähän, no niin ei läheltä, mutta tässä oli sitten tää video, kun mä pääsin tän läpi. Ja jos joku haluaa trollivideon, voin tehdä. Niin näin. Ja joo. Moi.